Joukkueen rakennus on edennyt tosi hyvin. Totta kai meillä on ollut omat haasteemme ihan senkin takia, että haluttiin kunnioittaa niitä pelaajia, jotka mahdollisesti on nousun. Ja se tarkoittaa sitä, että silloin ehkä ollaan viikon kaksi ajatellusta aikataulusta niin kuin jäljessä. Mutta siis meillä on ollut erittäin hyvä tilanne siinä, että sekä viime kauden pelaajat että pelaajat, ketkä haluaa päästä pelaamaan IFK:ssa, niin sitä halukkuutta ja yhteydenottoja on ollut tosi paljon. Ja me ollaan oltu erittäin avoimia kaikin tavoin, että ollaan tavattu, mä laskin tossa, että mä oon yli 40 pelaajaa tavannut 3 viikon aikana. Ja se tarkoittaa sitä, että varmaan aika hyvä käsitys on siitä, että minkälaisia pelaajia Suomessa on liikkeellä. Ja sitten tietenkin meillä on omat kanavamme, millä katsotaan myöskin ulkomaille. Ja sillä lailla ollaan tehty tätä pelaajakartoitusta ja saatu selvyys siitä, että mikä olisi mahdollisimman hyvä pelaaja tietylle pelipaikalle. Ja rakennettu joukkuetta pikkuhiljaa. IFK-kaltainen joukkue ansaitsee olla Veikkausliigassa. Se on koko Veikkausliigalle hyvä, ei vapaa-ajan kaupunkiseudun. Ne fanit tekee tästä seurasta ainutlaatuisen se, että mun mielestä se on tosi hieno juttu, että Suomessa löytyy tämmöiset fanit niin kuin IFK:lla on, ja toivoisin, että muillakin seuralla olisi samankaltaisia. Että ne fanit on aika erikoisia mun mielestä. Toivon mukaan tullaan saamaan tuloksiakin, että saadaan ne kunnolla heräämään ja kannustaa meitä entistä enemmän. Mika Lönsson otti ensinnäkin yhteyttä ja kyseli vähän, mitkä on suunnitelmat, ja siitä se vaan lähti. Että Mika Lindström on myös iso tekijä tähän sopimukseen. Että hänen lähestyminen tähän koko juttu oli tosi hyvä ja lupaava, sanoisin. Meillä oli muitakin joukkueiden kanssa jonkunlaisia keskusteluja. Että se oli sitä samaa, mitä on ollut viimeiset vuodet. Että katsottiin ja mietittiin, mikä on paras vaihtoehto tähän kohtaan uralle. Päädyttiin siihen se sopimukseen, että ainakin itse on entinen HIFK-pelaaja, pelasi viime kaudella. Sitten Lönnström otti yhteyttä ja puhuttiin Lönnströmin kanssa ja kaikki meni hyvin ja saatiin hyvä diili siihen, että kaikki meni hyvin. Vietiin edellisellä kaudella hyvin ja alkukaudessa mä en saanut paljon vastuutta ja tein joukkueelle isoja töitä ja itselleni tein töitä ja siitä kautta mä sain iso vastuuta. Oli hyvä kausi. HIFK tulee olemaan 2019 joukkue, joka kaikki toiminta lähtee oikeanlaisesta asennoitumisesta. Tehdään niitä asioita pikkasen piirun verran paremmin ja sitten myöskin niin tehdään suunnitelmallisemmin, jolloin se syntyy se, mikä on meidän tapa pelata ja myöskin tietenkin voittaa pelejä.